Missä sä olit silloin? Se meni sillä tavalla, että mä olin tosiaan tanssimassa sen yläkerran Maaritin kanssa vessassa. Oli vähän hiki. Mitenköhän kauan siinä sitten meni? Mä en osaa tosiaankaan sanoa. Mä tulin takaisin, niin oli täyssäpinä. Yläkerran Maaritti, niin kävin siinä sitten huhtelemassa sen kasvoja. Selvä. Eiköhän tää riitä vähäksi aikaa. Ei. Nyt kyllä lyö ihan tyhjää. Kiitos teistä.